Mun nimi on Marko Vossi ja toimin liiketoiminnan kehitysjohtajana meidän perheyrityksessä Vossi Group Oy:ssä. Me toimitaan konepajateollisuuden älykkään tuotannon kumppanina, eli kaikki konepajateollisuuteen liittyvät teknologiat, palvelut, tarvikkeet, niin on saatavissa meidän kautta. Meidän elinkaaripalvelut kattaa sen, että kun asiakas on investoimassa johonkin uuteen järjestelmään tai rupeaa pohtimaan sitä, että minkä takia heidän kilpailukyky ei tunnu markkinoilla riittävän tai he haluaa tehdä jotain uutta, niin lähdetään sitten miettimään, että missä asiakas on nyt, mikä on sitten se tulevaisuuden tahtotila. Sitten määritellään siihen kokonaisratkaisu, mikä sisältää teknologian, palvelut ja sitten rahoitusratkaisu. Tämän jälkeen sitten meiltä löytyy tähän toimitusvaiheeseen niin asennus, käyttöönotto ja koulutuspalvelut. Sitten ylläpitovaiheeseen, mikä on yleensä se pisin vaihe, eli tämmöinen 5-10 vuotta tyypillisesti, niin siihen palvelusopimukset, varaosat, päivityksiä, tämän tyyppisiä. Ja sitten viimeisessä vaiheessa on tämä kierrätys, eli sitten kun enää järjestelmä ei palvele asiakasta, niin voidaan sitten välittää kone eteenpäin. Meidän asiakkaat on ihan yhden miehen yrityksistä pörssiyrityksiin, eli on hyvin monennäköisiä projekteja, missä saadaan olla mukana. Päämarkkina-alueet on Suomi ja Baltian maat ja jonkun verran myös kansainvälisiä projekteja. Nyt tuossa viime vuonna saatiin olla tämmöisessä tehdastoimituksessa tuonne Ghanaan mukana, eli toimitettiin kaikki uuden konepajan koneet sinne ja nyt tehdas sitten on siellä käynnissä. No niin, haluan toivottaa kaikki, ketkä on älykkäämmästä tuotannosta ja konepajan kilpailukyvyn kehittämisestä kiinnostuneet, niin ottakaa ihmeessä Vossiin yhteyttä. Lähdetään yhdessä rakentaa kilpailukykyisempää tulevaisuutta ja muutetaan nämä älykkäät teknologiat teidän kilpailueduksi.